No nyt se hallitus sitten päätti edistää sitä koronapassia. Mä kyllä luulen, että ne on vähän myöhässä, eli toivottavasti ollaan loppusyksystä tilanteessa, jossa rokotekattavuus on niin pitkälle edistynyt, että voidaan pitää kaikkea kulttuuria ja muuta auki ilman, että tarvitaan tämmöistä koronapassia. Mutta hei, Marin, Kiuru, Henriksson, kannattiko keväällä torjua koronapassi joko typerillä aatteellisilla perusteilla tai typerillä perustuslakiperusteilla? Jos silloin keväällä olisitte tehnyt niin kuin kokoomus sanoi ja laittaneet tämän koronapassin valmisteluun ja tehneet sen valmiiksi sinne työkalupakkiin, niin nyt meillä olisi se sitten ottaa käyttöön. Marin, pääministeri Marin on sanonut, että tässä on merkittäviä oikeudellisia käytännöllisiä ongelmia. No sehän on totta. Jokaisessa lakihankkeessa on oikeudellisia ja käytännöllisiä asioita, jotka pitää ratkaista. Mutta se, että tässä nähdään perustuslaillisia ongelmia, se on kyllä tämmöinen suomalainen erityispiirre. Pääministeri Marin sanoi torstaina tuolla A-studiossa, että joo, meillä on tiukka perustuslaki seula ja se on tietenkin hyvä asia. No ei se ole hyvä asia, jos ja kun se johtaa siihen, että Suomessa ei voida ottaa käyttöön sellaisia keinoja, joita voidaan kaikkialla muualla sivistyneessä Euroopassa. Ei se ole hyvä silloin. Esimerkiksi puoli vuotta odotettiin sitä maahantulon pakkotestausta, kun oli perustuslaillisia ongelmia. Sitten odotettiin tätä koronapassia kuukausia ja odotetaan vieläkin, kun on perustuslaillisia ongelmia. Eihän se ole hyvä asia. Pitää tehdä perustuslakipunnintaa. Tämmöisellä ylikireällä yksipuolisella tulkinnalla aiheuttaa muille ongelmia, muita perustuslaillisia ongelmia. Esimerkiksi kuinka monta tuhatta suomalaista sairastui tai jopa kuoli joitakin silloin, kun ei päästy testaamaan näitä maahan tulevia ulkomaalaisia. Ja nyt, kun koronapassi on viivästynyt, missä on taiteilijoiden oikeus työhön, joka on myös perustuslaillinen oikeus? Missä on näiden tapahtumajärjestäjien, näiden yrittäjien oikeus elinkeino, joka on myös perustuslaillinen kysymys? Ei tämä ylikireä tulkinta ole hyvä asia, vaikka pääministeri Marin sanoi, että se on hyvä asia. Tietenkin, ei se ole. Ja mitä tähän yhdenvertaisuuteen tulee? Jos sitä ylikorostetaan ja ylikiristetään, niin miten esimerkiksi lapsilisää voidaan maksaa 16-vuotiaalle, mutta ei 17-vuotiaalle? Miten se on yhdenvertaista? Molemmat on lapsia, vasta 18-vuotias on täysikäinen. Tai miten voi olla niin, että verotuksessa, jossa makaat sohvalla ja saat pääomatuloa, niin sä saat kevyemmän verotuksen kuin että jos sä teet ahkerasti töitä. Miten se on yhdenvertaista? Pointtini on se, että kaikkiin asioihin sä voit liittää yhdenvertaisuusongelman, jos sä haluat. Ja vain Suomessa näköjään siitä tehdään oikeudellinen perustuslaillinen ongelma. Muualla käydään normaalia poliittista debattia, kiistellään poliittisesti, että onko tämä liikaa tasa-arvoa rikkova vai ei. Se on normaali poliittinen prosessi, mutta meillä siitä tehdään perustuslaillista ongelmaa. Hei, mä toistan itteeni, mutta ei tämmöinen ylikireä perustuslaki ja perusoikeustulkinta, ei se ole hyvä asia. Se kaventaa kansanvalitseman eduskunnan lainsäätämisvaltaa ja se ylikorostaessaan joitakin perusoikeuksia rikkoo joidenkin muiden ihmisten perusoikeuksia. Se ei ole hyvä asia. Uskokaa nyt, vaikka koko niin kun päävaltavirta on samaa mieltä kuin Marin, media, poliitikot, kaikki on samaa mieltä, että on se hyvä, että meillä on tämmöinen erittäin kireä perustuslaki ja perusoikeustulkinta. Ei ole hyvä. Moi. Nyt mä lähden. Hei lapset, mihin te menitte?